mä olin ihan just lähes käymään tuolla Rapunzelin kampaamossa, koska tänään tälle kuontalolla on luvassa pieni makeover. Eli kuten ehkä saatettekin tietää, mulla on ollut viime syksystä asti teipit päässä, josta on kyllä tykännyt tosi paljon. Mutta välillä, koska mä oon sellainen ihminen, joka haluaisi vaihdella paljon kampausta, niin välillä se on ehkä rajoittanut kampausten tekemistä, jos haluaa tehdä just jotain pieniä lettejä jonnekin, niin sitten sieltä tulee sellainen, tiedättekö, teippien kiinnityslevy vastaan. Niin tänään vaihdetaan mulle sinetit ja tämän aikaisemman 50 sentin siellä laitetaan 60 senttiä, joten se on sitten kunnolla pitkä vaikka oskihara tai mitä käkkärää. Mutta tosiaan, mä oon ihan just tähän ovesta ulos. Mä ajattelin, että mä otan teidät mun mukaan tuonne kampaamoon, niin näette pikkasen mitä on luvassa. Jes, eiköhän mennä. Moi! Kohta päästään hommiin. Voin mä ottaa. Täällä näkyy mun uhtukka odottaakin. Noissa on nyt noissa sineteissä se ihan alkupää on vaaleeta. Joo. Mut sähän voit sit hieroa niihin suoraväliin, kun ne on sun päässä. Niin. Mä en voinut laittaa noihin väriin, kun me kiinnitetään, niin sen takia, että se sinetti ei vaan mitenkään heikenny siitä väristä. Joo. Että ne pysyy sun mahdollisimman hyvin sitten. Jep. Onks tossa kans joku semmonen, että pitää odottaa joku pari päivää ennen? Kaksi päivää ennen pesu. Joo. Sitten kun pesit, niin laita ihme sinne suoraväriin. Joo. Se ei haittaa mitään, että se osuu tonne. Joo. Säästät varmaan näitä. Joo, koska osa niistä on, joo, ja osa on ollut vasta kerran päässäni. Kun mä uusin silleen pari pakettia siitä. Kun... Silleen se kannattaa, se on koko ajan fiksun näköinen. Yes. Ja sit tosiaan ne ohkas tai ne miniteipit on ollut vaan just kans kerran. Niin... Nähän lähtee tosi hyvin täältä. Pitkässä aikaa joku tekee tämän mun puolesta, kun musta on niin innoittavaa. On se aika iso homma tuu tehdä. Mun mielestä kaikki itse värjääminenkin, pelkkä tyven värjääminen. Kyllä se onhan sen kivempi, joku toinen tekee sen. Miten värjääminen on vielä ihan hauskaa ja nyt kun se menee sen verran helposti, että ennen joku tekee sen niinku... Tai siinä meni koko päivä, että sen sai tasaiseksi tarttumaan sen värin sen violetin kanssa, mutta nyt tämän värjääminen on onneksi ihan helppo. Mikä se oli se suora väri, mitä sä käynyt? Siis tähän vai? Niin. Se oli toi Arctic Foxin. No niin, nyt on pidennyks poissa ja seuraavat värjätään tyvi. Ja sen jälkeen ruvetaan laittaa uusia pidennyksiä. Dun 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 dun. We'll be right back.
No niin, nyt aletaan olla loppu suoralla ja kampausta vaan valmis. Käynnistä on tosiaan nyt kulunut about viikko, ja siis tää tukka on aivan täydellinen mun mielestä. Mulla ei ikinä ollut sinettei, mutta mitä nyt on kerännyt tän reilun viikon tässä näiden kanssa elämään, niin on kyllä älyttömän tyytyväinen. Muutama päivä sen kampaamon jälkeen mä sävyttelin tukkaa vähän lisää keltaisella, ja nyt tää on tosiaan joka kohdasta keltainen. Joo, mä voisin vaikka vähän teille näyttää näitä kiinnityskohtia, ne kelle ei ole siinä tuttu. Eli täältä näyttää, nyt on täysin keltaista ja blendautuu aika todella hyvin tonne. Ja siis värjäämistä puheen ollen, mulle tuli ihan uutena tietona se, että mä pystyn värjäämään mun juurikasvun, vaikka mulla on nää sinetit päässä, mikä on siis tosi jees, koska se lisää näitten käyttöikää huomattavasti. Koska sen kun mä teille jotenkin näytettyä, kuinka pitkä tää on. 60 senttiä. Mut joo, tällainen hiusprojekti. Älyttömän isot kiitokset Rapunzelin tiimille täällä Helsingissä. Tiedot löytyy tuosta alhaalta, mistä heidät löytää. Ja pitäkää silmällä mun Instagramiin, nimittäin siellä mä tuun näyttämään erilaisia kampauksia, mitä tällä saa aikaiseksi. Adios!